Mä oon yksi CRC-tuomareista ja mä otan CRC-ajoneuvoilta eniten persoonaa huokuvia valintoja sekä sitä wow-efektiä siinä ajoneuvon pinnassa. Tärkeintä mulle ei ole kuitenkaan ehkä ne suurimmat ja näyttävimmät muutokset, vaan tosiaan se, että miten sä oot saanut niillä muutoksilla tuotua sitä omaa persoonaa ja tyyliä siihen ajoneuvoon kuitenkin siten, että se sopii siihen ajoneuvoon ja kunnioittaa sitä. No itsellä on ollut autoja, jotka on osittain palaneita, vuosikausia hylättynä, sähköautoja, luksusautoja, pikkuautoja, vanhoja autoja, uusia, kaikenlaista on tehnyt. Ja mä tunnistan, että siinä on paljon sellaisia juttuja siinä, että sen saatiin kenties sitten niin hauskoja. Ne ei välttämättä näy päälle päin, mutta se joudut tekemään 10 tuntia tai ihan tyhjänpöistä hommaa, mikä on kamalaa, se ei näy, mutta se on vaan tehtävä. Niin näitä asioita siinä mun tuomarilonnissa tuu huomioimaan, että mikä siellä taustalla on se työ ja se niin tuska ollut. Se, mitä mä tuun hakee siinä tuomaristossa, ei ole välttämättä se, että teidän tarvii tehdä ihan alusta asti joku auto esimerkiksi tuohon tyyliin valmiiksi, vaan tietysti siinä riittää myös pienemmätkin jutut. Eli mä tykkään oikeasti sillä, että kunhan se ajoneuvo on tyylikkäästi toteutettu ja vielä, että jos siinä on vähän sillä ei uskallettu tehdä niitä omia juttuja, eikä ole täysin massan mukana välttämättä, niin mä arvostan tosi paljon semmosia asioita. Muistakaa laittaa ilmoittautuminen sisään, jotta pääset taistelemaan sitten niistä raha-arvoisista palkinnoista. Lisätietoja Copart Rebuild Challengesta löytyy copart.fi/CRC.